Achtung, schnell, schnell. Asus soikoon! Nyt lähtee! Morjens, morjens ja tervetuloa taas tänne Jimmyn YouTube-videoiden pariin. Tänään meillä on Asuksen tuotteita tarjolla. Ja nyt se on hiiri kyseessä ja tämä, kuten tässä nyt voin teille lukea, tämä on Asuksen ROG Gladius 2 Origin. Eli tämä nyt siis, Asukseltahan löytyy jo Gladius 2 malli, mutta tämä on nyt poikkeava yksilö siitä, koska tämä on Origin mallia. Me unboxaamme tämän tuotteen tuttuun tyyliin ja tämän jälkeen tutkimme hieman tarkemmin, miltä tämä laite näyttää ja millaisia ominaisuuksia tästä löytyy. Ja pidemmittä puheitta käymme unboxaukseen. Nyt kun paketti on tässä edessä, niin puukutetaanpa se nyt sitten ensitöiksemme auki. Sieltä vetäytyy ulos paketeineen. Kurkataan ensin tuo oheissysteemipuoli, eli löytyy tällainen, mikäs tämä on? Luen sen näin päin, että nyt näen. Tämä on Quick Start Guide, eli sieltä löytyy pikaohjeet tähän kyseiseen hiireen ja siellä on vaihtokytkimet, jotka ovat, mitäs tuossa lukee? Siinä lukee Omronin kytkimet, eli siihen on vaihdettavissa tosiaan kytkimet sekä tuo Asus ROG logo tarra. Sitten on pussukka ja pussukan sisältä löydämme 2 erilaista kaapelia tähän hiireen. Meillä on tämmönen tavallinen muovinen kaapeli ja sitten on tämmönen punottu kaapeli, jolla tämän voi sitten oman maun mukaan kytkeä siihen koneeseen ihan miten haluaa. Itse hiiri, sehän oli oikein näppärä ja helppokäyttöinen. Sieltä löytyy tämä, putsataan vähän noin. Sieltä löytyy nyt tämä Asuksen ROG Gladius 2 Origin hiiri. Ja tässä kun sitä nyt hipelöimme tätä hiirtä tässä lähietäisyydellä, niin tämähän ei tosiaan siitä Gladiuksen, siis Asuksen ROG Gladius 2 hiirestä juurikaan poikkea, ja voittekin käydä kurkkaamassa siitä hiirestä sitten aikaisemman videos. Meillä oli tämä Asus Mouse Mania video, missä oli 6 kappaletta Asuksen hiiriä, mistä Gladius 2 oli yksi. Eli ulkoasu on samannäköinen tämän alkuperäisen Gladius 2 hiiren kanssa, mutta Originista puuttuu tämä Sniper-nappi täältä sivusta. Se tosiaan puuttuu tästä sivusta, jolloin sitä ei ole tässä sivussa, koska se puuttuu tästä sivusta. Muuten ulkoasu on tämmöinen samanlainen, jos ei aikaisemmin ole nähnyt videota, niin käydään läpi, eli nämä pehmusteet ovat tällaista mauja-kuviolla koristeltua muovia. Muuten hiiri on tällainen kokonaan päältä tasaisen harmaa. Täältä rullasta löytyy myös sitten tätä mauja-kuviota. Ja siinä on sitten vielä nappeja, löytyy tosiaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta. Ja tietenkin rullan vierittely. Tämä taitaa olla itse asiassa DPI-vaihtonappi. Tämä hiiren sensori menee aina 12 000 dpi:hin asti. Edestä löytyy vielä tämmönen Töhning ritileikkö, joka sitten on siellä, kun hiirtä käytetään. Mutta tästä löytyy myös sitten vaihdettavat kytkimet, kuten tuossa unboxissa tulikin ne vastaan, eli tähän saa sitten vaihdettua ne toiset kytkimet, jolloin saa sen tatsin tähän hiirulaiseen oman maun mukaiseksi. Ja tietenkin nykypäivää kunnioittaen meillä on LED-elementtejä. Nyt voimme kurkata hieman niitä. Kytkemme täältä hieman virtaa tähän laitteeseen. Tähän päin tämä tänne menee. Näin päin. Töks. Ja näin lähtee päälle nyt tällainen uskomaton valoefekti, mikä valaisee kauniisti sitten tämän pimeän nurkkauksen, missä pelaillaan. Elikkä tästä löytyy tämä ROG-logo, mikä siinä nyt välkkyy. Sitten on rullassa täällä sivuilla löytyy tämä valoelementti myös. Ja sitten tämä erittäin omasta mielestäni ainakin hienon näköinen on tämä hiirtä kiertävä valoviiva, tai miksi tämä nyt kutsuisikaan, niin, joka heijastuu sitten siihen hiirimattoa vasten, niin tämä on mielestäni oikein nätti ominaisuus. Ja LEDien ja muiden hiiren ominaisuuksien kustomointi onnistuu sitten tällaisesta Asuksen Armoury 2 sovelluksesta.
Ja täältä meillä on mause, makro, sync ja stats, eli siinä on sitten hiiren kaikki ominaisuudet, makrotoiminnot, synkkaaminen muiden Asus-aura yhteensopivien laitteiden kanssa sekä hiiren omat statistiikat. Ja täältä hiiren puolelta meillä on kolme eri profiilia, mitä voimme tässä muokata. Jokaiselle on omat värimaailmat ja näppäinasetukset, mitkä haluaa täältä laittaa. Sitten löytyy performance, mistä löytyy DPIt ja kaikki muut hiiren liikutteluun olevat ominaisuudet. Ja sitten on nämä ledeihin liittyvät, eli täältä voimme laittaa vaikka tuosta breathing päälle, jolloin hiiri siinä nyt hengittelee tuolta valoa. Sitten meillä on vaikka komeet, tuosta pistää siniseksi, näin, niin siinä vilkahtelee nyt sitten sinisiä leditä. Jos nyt haluaa, niin voidaan pistää siitä staattisesta, niin otetaan tuosta rock logo punaisena, otetaan scroll wheel sinisenä ja base vihreänä, jolloin saamme sitten sinne, nyt on aktivoitunut tuo muut pieni hetki, kun laitetaan tuolta näin ja noin, niin saa sinne jokaisen osa-alueensa sen väriseksi kun vain haluaa. Ja sitten löytyy lopuksi vielä calibration, mistä voi sitten kalibroida tämän hiiren alustalle, joka on siinä itsellä sitten käytössä. Tosiaan kun tuossa mainitsinkin jo aikaisemmin näistä vaihdettavista kytkimistä, niin täältä pohjasta saa tällaisen kumitutin irti. Siellä on 4 ruuvia. Näin voimme täältä takaa raottaa ja ottaa tämän kannen irti, jolloin meiltä löytyy tästä tämä hiiri nyt avattuna. Ja täällä sitten on nämä kytkimet täällä etualalla ja ne lähtee vain vetämällä sieltä pois ja tänne voi sitten laittaa sen toisen kytkimen, jos haluaa tosiaan näitä nyt sitten vaihtaa. Samoin kun haluaa tämän sitten ottaa mukaan sinne laneille ja jonnekin muualle, niin hiiren irroitus onnistuu tietokoneesta vetämällä USB pois, mutta jos haluat tämän USBin sitten irti tästä hiirestä, niin se ei vahingossa täältä irtoa, vaan täällä on oma niin release button, mikä se sitten mahtaa olla suomeksi vapautusnappi, jolla tämän sitten saa irti. Tämmöinen oli siis tämä Gladius 2 Origin hiiri ja erittäin uskollinen hiiri tälle alkuperäiselle Gladius 2 kahdelle, paitsi että tämä sniperinappi puuttui. Me palaamme ensi kerralla taas uuden tuotteen parissa, joten se on tältä erää näkemiin.